Kiitos Nisa. Edustaako tää nyt enemmänkin semmoista perinteistä suomalaista iskelmämusiikkia? Joo, tää on varmasti Pihtiputalta kotoisin. Oot sä raju Pimuna? Nimittäin aika rajut sanat tässä kappaleessa. Pimu, raju Pimu, minäkö en? Mä oon semmonen hiljainen, inkerikäkriäinen tyyppi. Se oli aika hyvä arvio. Mitäs kun sua nyt kattelee tuota sun laulantaa, niin voi olettaa, että sä oot ainakin muutaman tunnin ottanut tanssiaskelkoulutusta. About pari viikkoa mä treenasin. Sitten lähti kaikki kynnet ja pipo muuten vähän kiristää. Aha, pää on kasvanut. Mitäs tuo sun suomen kieli? Kaikki kanssa jaksaa äimistellä sitä. Tää on nyt vähän semmonen heikon itsetunnon kysymys. Miten sä voit oppia noin mielettömän hyvin suomen kielen? Korvan kuulolta vaan. Opetettu sana. No sä varmaan pärjäisit kanssa jossain muuallakin maailmassa suuremmissa ympyröissä. Ei sulla ollut mielenkiintoa lähteä? Ei yhtään. Mä viihdyn täällä. Musta täällä on nasta. Mikä erityisesti? Kaikki. Ihmisiä ja sit luntaa, laskettelua. Jaa. Uskot se joulupukki? Jaa, mut ei joulupukki usko taas minuun. Voi kun kaameita. Kiitos Nisa.